Morjesta, se on suurleuka ja Kanarian kauppakassi. Jotkut jostain käsittämättömästä syystä näitä haluaa, niin tehdään nyt sitten tällainen. Ja tästä nyt tulee tämmöinen kauppakassi tai oikeastaan kauppalaukkuvideot. Siinä on kylmä laukku, laitoin ne sinne jemmaan. Ja koska Kanariahan on hieno maa, niin siellä on kiva vierailla. Hieno maa, hieno saari, joo kyllä. Ostin tällaista kanarialaista arehukasrommia. Tää on Torresta viime kesältä. Nyt sitä löytyy sitten Kanarian litran pulloissa totta kai kaksi kappaletta. Ja tässä terveisiä Pasi Vieraalle, katoin väärin siellä kaupassa tämän pullon. Se on noin vajaa, mutta siinä on täysi. Pitäisi olla tarkempi. Mutta ennen kuin nyt vilkaistaan noin sikariin sen kummemmin, niin kukaan se on tästä nyt tehdä pieni virvoke, että jaksaa jauhaa. Kuten ehkä joskus on maininnut, niin arehukashan on parasta rommia rommikolaa varten. No on totta kai paljon hyviä kuubalaisia ja muita, mutta tämä on kyllä hyvä tuote. Tätähän siellä tuli kyllä juotuukin ihan, koska sanoo reippaanlaisesti. Kiinalaisten terassilla maksaa kuitenkin sen 3 euroa. Iso muki tätä. Mut eihän siinä mitään pitemmittä puheitta alan puhumaan lisää, koska nyt saa kuitenkin hieman voitelua. Se on muuten, se on pirun hyvä. Mutta nyt katsotaan, mitä kylmälaukusta löytyy. Pistetään laukku tuohon. Tää on nyt sen takia tässä. Yleensä on laittanut kylmälaukkuun, kun tuota pysyy sitten vähän kosteampaa siellä ja sopeutuu ennen, että voi humiikan laittaa vielä, pitää ensin saada vähän kostumaan ja ehkä pakastan. Siellä on kostutin mukana. Tästä tää nyt näyttää? Se on jo noussut 65, 59 se oli eilen. Mut siinäpä niitä nyt on. Muutama sikari. Ei nyt mitään ihmeellistä tällä kertaa. Näitä tällaisia 3, 4 tai jopa 5 rasioita tulee nyt muutama, mutta epä levittelen ne tähän pöydälle, niin katsotaan vähän tarkemmin. Ne on nyt siinä ja pikkusikareita on. Siinä on 50 puntit. Nämä on vanhoja tuttuja, nämä on ihan vaan varaston täytettä. Näitä on ihan kiva silloin tällöin poltella. Näitä on nyt siis 100 yhteensä ja nämäkin nyt varmaan senioritakset. Ne nyt on periaatteessa sikareita, pikkusikareita. Niin jos näitä on 100, niin sikareja tässä läjässä on sitten näitä isompia, niin 238. Tai mikäli nämä 8 nyt lasketaan lisää, niin sitten sisällytetään siihen. Ja siihen kuuluu myös nämä senioritakset, näitä on 25. Ihan skeidaa, mutta periaatteessa ok. Kiva silloin tuolla poltella. Ja siinä on niin ikään kuubalaisia puritoksia. Tää nyt on lentokentältä ostin, kun ajattelin, että pitää näitä puritoksia olla. Niitä on nyt 2,5 rasia. Ne on kans mukavia välipaloja. Sitten on vähän erikoisempaa matskua täällä, mutta välistä löytyy omituisesti sellofaani pakattui kuubalaisiin Ramon Allones Special Selected videoita kuin sikareita. Miten minä sijoitaisin? Mutta en minä ole ennen nähnyt, että näitä on sellofaanissa ollut, mutta nyt on. Ja itse otin ne kuitenkin alkuperäisestä laatikostansa. Laatikko oli tältä vuodelta 16. Onko tämä nyt sitten joku uutuus, en tiedä. Barreto on nyt alkanut tuottamaan jotain uudempia malleja. 4,15 €. Siinä on Barreton Maestro Tapacuero Robusto. Niitä on pari. Siinä on samanlainen pikkurobusto. Paikan päällä poltin yhden tällaisen. Se oli aika huonosti toimiva yksilö. Siinä on 3 jotain Roberto P. Duran Barragoa, en tiedä, siis ihan oudon näköinen sikaari. Oudon näköinen. Niitä on tosta tosiaan 3. Faktori numero 2 Blend, mikähän tää on, nicaraguanalainen estelistä kuitenkin kotosin. Oli halpa, 2 euroa taisi olla kappale, niin otin pois. Siinä on El Sitiolta muuten, nää on Corona sikaareita 2, jos tekee joskus mieli poltella. Siinä on myös El Sition Robustoa tuubeissa. Nää on ihan toimivia, yhden siellä poltiin. Pelas mukavasti 5,30 maksanut El Corte Inglés, siis heitä nyt vaan tarkennettaisi mihinkään. Siinä on joku omituinen, en minä muista mikä tämä on, mutta niitä ostin jostain syystä lisää. Hasan Short Campanassa. Nämä on kuitenkin samoin, niitä on 5. Ja siinä on oikein viimeisen päälle Grand Ducu, tällainen on joskus testattukin, tai ei just tällainen, mutta tämän näköinen Edition Limited 2015, heitä on kanarialainen ihmepökälle. Ja muistin väärin, 138, 140 on, jos
lasketaan täältä kaapista. Ne pääsi jo tänne kunniapaikalle, nimittäin löytyi kaksi tällaista hienoa tämän vuoden, ei kun anteeksi, viime vuoden tietysti, se lukee H. Upman Magnum 56. Siinä on muuten valtavan kokoinen pölli ja valtava oli hintakin, se oli 16,5 euroa kappale, mutta noin kaksi piti ottaa. Ja sitten jos jatketaan tässä, niin itse asiassa Upmanista puheen ollen, siinäpä on H. Upmanin Magnum 54. Tämä on muuten kohtuullisen tuore tapaus. Tämä on sen verran hyvännäköistä settiä ja hyvän tuoksusta, että oli pakko ostaa. Tämä ei ollut mikään ihan hirveän halpa laatikko tai mikä nyt on halpa, mutta 88 euroa ja ei ollutkaan kuin 78 euroa. Siinä on hyvännäköistä settiä, 10 mahtavan tuoksusta kuubalaista jöllikkää. Ja kuubalaisista puheen ollen, tämä nyt oli tällainen juomuksissa erikoin päähänpisto, Los Tres Romeos, kaikki on mulle tuttu sikareita, täällä on siis vain kolme Romeo Julietan sikaria, Romeot numero 1, 2 ja 3, kuten nimikin kertoo. Tämä on kyllä loistava sampleri, jos haluaa testata näitä. Se olisi muuten ihan joute, jos joku sen haluaa, mie en välttämättä tarvi. Olisin ehkä siellä paikan päällä poltelussa, siinä oli ehkä ajatus. Kuubalaisesta Monte Criston Edmundo. Mulla on noit Petit Edmundo, niin päätin kokeilla, minkälaisia on kunnon Edmundot. Yhden siellä poltin ja olihan se hyvä. Varsin näyttävän näköinen kuubalainen pölli. No, Monte Cristohan on jees, niin siinä on numero 2-3. Tääkin on sellainen, että mä oon pitkän aikaa miettinyt, että pitäis hommata, jos sattuu kohdalleen. No ei se nyt aukee yhdellä kädellä, mutta ne on siis tämän näköisiä ja suunnilleen kokoisiakin. Mutta tietysti ei mitään tällaista skeidaa, vaan Monte Cristoa ja Pecuerosit, pienet paketit, Manantasta ja Tapadosia, Entretiemposta, taitaa himasta jo löytyy. Siinä on vielä löyty Magnumia Upmanilta 46 vanhalla vyöllä. Tää oli jo melkoinen löyty. Näitä on testattukin. Hoyo de Montereilta Epicure numero 2, pari pakettia. Nyt on yksi pakkaus jo olemassa. Myös Epicure numero 1 löytyy. Tääkään ei ollut mikään vaanhintainen, 15 senttiä. Trinidadin Vigia 3. Tää on kans sellainen, mitä olen himoinut itselleni aihkiajattelijalle terveisiä. Hänen kanssa me testattiin noita duettotesti tuossa tämän vuoden aivan alussa, tammikuussa. Ja täytyy sanoa, että se ei minua ehkä ihan vakuuttanut. Kattokas, muuten on aika pirun hyvän näköinen tää tuubi. Nämä oli 33,90 eli reilun 10 kappale, reilun 11 euroa kappale. Niin minä luulen, että se Vigia oli ehkä vähän, ehkä liian kuiva. Jotenkin on sellainen tuntuma. Nyt on ainakin, nämä ei ole hyvän tuntuisia yksilöitä ja kunhan se jantuu hetken tuolla, niin päästään varmaan tekemään sitten uusinta testiä. Se on kuitenkin siinä. Ja Trinidadista puheen ollen, sitä ei nyt ole enempää, mutta Kohiban robustoa. Ne oli siellä sen verran edullisia, että eihän tälle jäänyt kuin jonkun, tästä oli vajaa parikymppiä laatikko, niin niitä nyt sitten vahingossa lähti kaksi mukaan. Onko tässä hintaa missä? Ei. No, kuitenkin niitä on kaksi robustoboksia, niitä on siis kuusi robustoa. Robustoista puheen ollen täytteeksi Vegafina robustoa, ihan perus hyvä pölli, 14,10 makso. Vähän noussut, mutta ei se mitään. Vegafinasta puheen ollen 4 kappaletta short nicaraguanaista. Tää oli 8,50 ja näihin oikeastaan ihastuin jo tuolla Torremolinoksessa kesällä. Kanarialaisista puheen ollen, vaikka ei ollutkaan puheen, La Regenta numero 4. Pieniä La Regenta sikareita. Tosi hyvän näköistä settiä, hyvän tuoksunen ja parikymppiä täällä asia taisi olla, niin ei huono. Monte Cristoa numero 3, 5 kappaletta, 40 euroa, 70 senttimetriä. Romeo Julieta White Churchill, näitä on kaksi enää himas, niin täytyy ostaa vähän lisää. Nyt niitä on 5, näillä pärjää nää, kun ei sellaiset ihan joka päivä vittii. Ja Monte Cristosta puheen ollen Open-sarjan mastereita tuubissa. Näitäkin on vissiin pari jäljellä, mutta otin nyt kun sattui kohdalle. Regata olisin halunnut, sitä ei ollut näissä paketeissa saatavilla nyt tällä reissulla, mutta paketeista puheen ollen Davidoffin Nicaragua robustoa. Näitä on vielä yksi, niin nyt siinä on 4 lisää ja
Mega Fiinasta puheen ollen Fortalessa kaksisarjalaisesta muutamia kokemuksia. Nyt löytyy Robustoa, 10 kappaletta. Yhden boltin siellä ja täytyy kyllä sanoa, että se oli oikeasti tosi hyvä sikari. Täytyy tehdä vielä testi siitä jossain vaiheessa videolle. Tästä nyt tulee taas aika pitkä pätkä, mutta Kondaalista puheen ollen sen on Kondaalin pätkä. Tää numero 6. Nää on sellaisia, yksi mun suosikkikokoja. Tietysti Robusto on aina jees ja Short Robusto, mutta nää on vähän tällaisia pitempiä ja ohkosempia. Ja erittäin hyvä maku. Tässä on sellainen tietynlainen maanläheisyys läsnä voimakkaasti. Siellä on näköjään joku mainoskin tullut. En tiedä mistä tää on tullut. Varmaan alkoholilla on osuutta. Asiani osuudesta puheen ollen Partakasilta. Super Partakas. 70. Pakko oli ottaa niin hyvän näköinen boksia, vielä vanhojakin, 12 vuodelta. Ja totta kai Partakas on parasta. Täytyy tätäkin testata jossain vaiheessa. Siinä on täys boksi. Tuoksu, niin se on erinomainen. Erinomaisuudesta puheen ollen Hoyo de Monterreyltä löytyy 2011 edition limitana, niin Short Hoyo Pyramideja. Ostin sellaisen paketin ja 9285 ja sellaisesta paketista puheen ollen siinä on toinen samanlainen. Niin on 10 sikaaria. Toinen noista jatkaa vielä tästä kyllä matkaansa. Sellainen pieni satsi tällä kertaa. Nyt ei lähtenyt hirveän päästä lapasesta, mutta toisaalta aikaisempi reissuun verrattuna tässä. Nyt saattaa olla ehkä vähän parempaa settiä, jos en muistanut setistä. Mainitaan vielä Davidoffin Gran Cruuta, niin siinä on numero 5. Ja lentokentältä ostin, koska ostin. Kiva testata. Ja Partakasia juovuksissa ostin P-numero 2. Piti ostaa E-numero 2, mutta sehän olisi ollut totta kai puurasiassa. Niin ostin tällaisia. Näitä on jo vielä jäljellä tuolla jonkun verran, mutta periaatteessa ihan joutilasasiahan tämäkin olisi. Hyviä kuubalaisia sikareita. Tietysti eihän se maksa kuin vaivan, jos ne pitää itselläänkin, mutta ne saattaa lähteä kiertoon, jos joku huolii. Eipähän siinä sen kummempaa. Siinä on nyt taas vähäksi aikaa polteltavaa. Ja täällä on taas vähäksi aikaa juomista. Eipä sieltä sitten sen kummempaa tuliaista tullut. Sikarivälineistö en ostanut yhtään, ei oikein ollut mitään. Niitä hyviä pieniä sikariporia, niin niitä ei enää ollut siellä. Se on harmillista. Kuulemma valmistus on loppunut. Ne oli nää saksalaisia. Näillä pitäisi pärjäällä ja kiitokset siitä, että jostain syystä katsoit tämän videon. Ja meillä ei nyt saunan lämmitys puuhi ja sehän enteilee todennäköisesti myös sikaaritestiä tänään. Ja eihän siinä, katsellaan. Kiitos, moi.